Ja nyt menen aamupalalle. Okei, työjärjestys. Jani. 15:04. Nyt mä oon syönyt. Ja nyt mä lähden alakertaan. Seuraavaksi mä lähden mun kylppäriin vähän pesulle ja kaikille aamutunnille. Eli nyt mä laitan hiukset. Sillä on hienoja korviksi. Ja nyt se on valmis. Ja nyt mä laitan korvikset. Voitte laittaa tollaista. Sitten mä laitan tällaista Victoria's Secretin hajuvettä. Sitten se laittaa hulkilta. Sitten naama on valmis. Näin. Voi arvella. Ja nyt me käyn nopeasti koneella. Moikka! Eli tällainen oli mun My Day. Huomenna aamulla saatan kuvata My School Routine in Morning. Mutta tää oli nyt mun viikonloppu My Day. Ja nyt me lähdetään Annin kanssa lintsille! Moikka!